Tässä teille kokeilun haluisille. Teille, jotka kirjoitatte itse omat sääntönne. Jotka muokkaatte perinteitä oman makunne mukaan. Jotka luotte uutta. Jotkut katsovat kokkailuanne kummeksuen. Väittävät, ettei noin voi tehdä, koska eihän ennenkään noin ole tehty, mutta te tiedätte paremmin. Ja vaikka ette aina tietäisikään, te kokeilette, sovellatte ja heitätte joskus lonkalta. Mifunoitte itse oman maailmanne. Valio Mifu-suikaleet. Uudista tutut ruokasi.